Terve mieheen. Tere! Minä olen Kalevi. Nimi ei riku meest. Minu nimi on Kalev. Tore on sinuga tuttavaks saada. Luulin ensin aaveeksi, mutta kyllähän sä olet lihaa ja verta. Lihaa ja verd? Ma ei taha kakelda. Ma tulen rahumeelselt. Ma tulen Tallinnast. No, ilmankos oli tuttua heti monta asiaa. Kieli, mieli ja sukulaisveri. Meel. Ka minul on hea meel. Kuidas sinu reis möödus? Minul oli meri väga rahulik. Reisi on hyvä. Ai! Mihin koskee? Kust valus? Sa veel küsid? Jaaha. No, 1 pulma päivässä pitää miehen terässä. Ah, et pulmad? No siis on sinul väga kiired ajad. Palju õnne sulle. Joo, kiire on. Vai mihin se probleemi katosi? Meillä nuo hommat yleensä hoidetaan veskissä. Ahaa, veskipulmad. Kus on siis mõrsja, sinu tulevane naine? Niin, no sehän tässä just on se ongelma, kun ei ole vielä naista, eikä morsiantakaan. See on siis küll üks kurb lugu. Lähme otsime sulle uue pruudi. Ka minul kuluks üks mõrsja ära. Mieluusti. No, joudutaan jo. Jõudu!